Kello on 18. Voimme aloittaa lokakuun valtuustokokouksen. Tervetuloa paikalle, valtuutetut, virkamiehet ja valitettavan pienilukuinen Kotkan lyseolaisten joukko, mutta opettaja on tehnyt parhaansa. Ehdotin Ollille, että ne, jotka ei tänään tule paikalle, tulevat 14.11. meidän talousarviokokouksen alusta loppuun. Todetaan ensin läsnäolijat. Nyt näkyy. Kehitys kehittyy. Mitä se tarkoittaa? No että digitaalisaatio. Joku puuttuu. Topsuja 51. ja Piina. Paina ensin 1 ja sitten 2. Vuorotellen 1 ja 2. Paikalla on 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet valtuutetut Riku Pirinen, Marianne Bruus, Olli Marttila ja Sami Hohti. Ja samassa järjestyksessä kutsuttu varavaltuutetut paikalle Mia Harkko, Riikka Kinnunen, Olli-Pekka Brunila ja Matti Koski. Läsnäolijat todettu. Ja pykälä 130, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Pykälään 131 vai 130? No Olli, ole hyvä. Siis Ollilla ja Joonalla ei, siis toisin sanoen, ole mitään sanottavaa. Toteamme kokouksen lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Siirrytään pykälään 131. Pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa ovat valtuutetut Jukka Lopperi. Ja tänne oli merkitty Olli Marttila, mutta hän ei ole ehtinyt vielä paikalle, joten seuraava varalla on Joona Mielonen. Käykö Jukka ja Joona? Pöytäkirjan tarkastajat, siis Jukka Lopperi ja Joona Mielonen, valittu. Seuraava pykälä, käsittelyjärjestys. Ehdotus on, että mennään esityslistan mukaan. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten hyväksytään listan mukaisena. Siirrytään pykälään 133. Eli talouden seuranta 30.6.2022 osavuosikatsaus, ja olen tästä pahoillani, että tämä tulee vasta nyt meidän listalle, sillä tämä piti olla meidän perutussa kokouksessa, mutta siinä kokouksessa ei muita asioita ollut kuin tämä yksi asia, joka käsitteli mennyttä aikaa sekä valtuustoaloitteet. Joten avaan asiasta keskustelua ja sanon myöskin sen päätösesityksen, kun löydän oikean sivun, mutta aloitetaan keskustelu. Valtuutettu Kurttila, Mia, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat läsnäolijat. Kiitos tästä osavuosikatsauksen raportista sen valmistelijoille. Esittelytekstissä on meille jo niin valitettavan tutuksi tullut toteama siitä, että hyvinvointilautakunnan alaiset toiminnot ylittävät talousarvioon suunnitellun budjettinsa tai arvionsa. Hyvinvointilautakunta vastaa KYMSOTen palvelusopimuksesta ja sen toteutumisen seurannasta. Ja kuluvan valtuustokauden aikana olen lautakunnan puheenjohtajana saanut olla tässä prosessissa kovin läheisissä kanssakäymisissä. Myöskin olen joutunut
kuten meidän koko lautakunta syyskuun kokouksessaan totesi, että tämä tehtävä tuntuu ajoittain hyvin vaikealta tai jopa lähestulkoon mahdottomalta, sillä meillä on ollut monenlaisia haasteita tässä toimintaympäristössä, sote-palvelujen tuottamisessa, mutta myöskin sen tyyppisiä haasteita tässä seurantatehtävissä, että usein olemme saaneet raportit viiveellä tai niissä on ollut puutteita tai virheellisyyksiä, ja näitä on pääsääntöisesti selitetty KYMSOTEn hallinnon haasteilla. Vuoden 2022 talousarvioesityksessä hyvinvointilautakunta lähti siitä olettamasta, että sote-palvelujen järjestämiseen tehtyä Kotkan kuntaosuuden varausta tulisi nostaa kuntien välisten neuvottelujen jälkeen. Talousarvioneuvottelut viime vuonna oli pitkälle menevät, ja kuten kaikki ehkä muistamme, niin KYMSOTEn yhtymävaltuusto joutui tekemään sitten siellä talouden tasapainottamisen haasteellisia suunnitelmia. Lautakunnan seurantatehtävää on myöskin, kuten mainittu, niin tämä erilaiset viiveet ja puutteet tässä seurantatehtävään liittyvässä raportoinnissa niin myöskin sitten vaikeuttaneet tämä poikkeuksellinen korona-aika. Meillä nykyisen lautakunnalla ei ole tietysti vertauskohtaa aiemmista valtuustokausista, mutta olemme oikeastaan koko tämän ajan joutuneet kuulemaan sitä, että koronatoimet on vienyt resursseja ja näin ollen myöskin hoitojonot on kasvaneet ja ihmiset ei ole välttämättä saaneet riittävän ajoissa hoitoa. Ja tätä taakkaa ja kuormaa toki hyvinvointialue joutuu sitten korjaamaan ja kantamaan. Valitettavasti vuoden jälkimmäisellä puoliskolla myöskin KYMSOTEn taloutta rasittavat edelleen koronan aiheuttamat kustannukset, sote-henkilöstön saatavuuden haasteet, ja nämä johtaa myöskin sitten sijaistyövoiman käyttöön ja palveluostoihin, jotka sitten niin sanotusti kostautuvat meille talouden kannalta. Toisekseen palvelutuotannon kehittämistoimi on kuitenkin KYMSOTessa haasteista huolimatta ansiokkaasti tehty. Valitettavasti vaan näiden vaikutuksia ei pahemmin ole päästy seuraamaan tai arvioimaan. Toimintaympäristö on edelleen vaikeasti ennustettava ja meidän on luotettava siihen, että 2,5 vuotta kestänyt korona-aika on opettanut KYMSOTea ja sen toimijoita niin, että päätöksenteossa tukeudutaan tietoon. Kunnille ja hyvinvointialueille yhteiseksi tehtäväksi jää maakunnallisen hyvinvointisuunnitelman visioon tähtääminen ennaltaehkäisyyn painottaen voidaan hyvin yhdessä. Kiitos. Kiitos Mia. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brufors. Riina, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut läsnäolijat, niin oletettavasti siellä linjoilla kun siellä parvella, valitettavasti en heitä tästä minun paikaltani näe. Mutta kiitoksia tästä osavuosikatsauksesta. Vaikka kuten puheenjohtaja tässä viittasikin, niin tästä nyt on jonkun verran aikaa jo ehtinyt kulua siitä, kun kesäkuun päätös on ollut käsillä, mutta kaiken sen tiedon valossa, mitä minulla on, niin se tosiasiahan ei ole tässä muuttunut, että tulemme tällä tietoa tekemään vuodelta 2022 alijäämäisen tuloksen Kotkan kaupungissa. Ja kuten Mia Kurttila tässä hyvin omassa puheenvuorossa selvensi, niin iso tekijähän siinä on nimenomaan tämä KYMSOTE ja kaikki nämä haasteet, mitä siellä on ollut koronasta ja muista johtuvista syistä, jotka sitten rasittavat kaupungin tulosta. Onneksi meillä on kuitenkin taustalla ylijäämäisiä vuosia ja sitä kautta semmoista puskuria nyt selvitä yksittäisistä huonommistakin vuosista, mutta totuuttahan ei missään nimessä saada unohtaa, että tämä KYMSOTE ei ole meidän ainut taloudellinen haaste tässä kaupungissa, vaan meillä on talouden tasapainottamis- ja sopeuttamistarvetta nyt ja myös pitkällä aikajänteellä. Että valtuustossahan tullaan nyt käsittelemään vielä tämän vuoden puolella 2023 talousarvio ja sitä seuraaville vuosille taloussuunnitelma, ja peräänkuulutan nyt kaikilta valtuutetuilta malttia ja järkeä ja vastuullisuutta tässä talousarviovalmistelussa, koska meidän on otettava tämä taloudellinen tilanne vakavasti, ja vaikka nyt olisi yksittäisistä hyvistä vuosista kertynyttä ylijäämää
mutta sitä ei ole tarkoitettu tuhlattavaksi, vaan otetaan vastuullinen ote siihen, että huomioidaan talouden sopeuttaminen tulevassa talousarviossa jo vuodelle 2023 muun muassa talouden tasapainottamisohjelman muodossa. Kiitos. Kiitos Riina. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, muut valtuutetut ja läsnäolijat. Näköjään vaalit on tulossa, kun täällä on melkein kaikki tulevat kansanedustajat ottanut tuon puheenvuoron. Toivottavasti Johanna ja Mikko ottaa vielä. Tosissaan tässä ulkomaanmatkaraportissa ajalla 1.6.2020, niin siinähän on ihan selvästi otsikossa virhe. Siellä raportissa se on oikein, tässä on 2020, mutta raportissa se on 22, että jos sen voisi korjata sitten siihen valmiiseen pöytäkirjaan, kiinnitän huomiota. Eli tämä, mikä on tässä kansilehdessä, niin siinä on väärä vuosiluku. Ja sitten, no en ole lukenut. Ja sitten sen verran tuohon ulkomaanmatkaraporttiin, niin siinä ei tainnut olla taksimatkoja yhtään. Se on aika maltillinen se summa ja pitää hattua nostaa, kaupunginjohtaja ei ole käynyt ainakaan ulkomailla, toisin kuten edellinen kaupunginjohtaja. Sirvi on siis ollut työmaalla koko ajan. Kiitos. Kiitos huomiosta Samuli, ja täällä tosiaan on ulkomaanmatkaraportti ajalta 1-6/2020, ja tämä on paperisessa versiossa sivulla 9, niin korjataan päivämäärät. Jatketaan puheenvuoroilla. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja, kiitos Sami huomiosta. En voi olla mainitsematta Kymsoteen liittyviä talouden madonlukuja, mitä meillä tässä pykälän kohdassa on. Kaikki muistaa, mitä täällä keskusteltiin vuosi sitten, kun Kymsoten tämän vuoden talousarviota ryhdyttiin sorvaamaan ja kunnilta vaadittiin tarvittavia rahoja palveluiden hoitamiseksi. Ja tämähän johti siihen, että Kymsote teki aikamoisen leikkauslistan, jossa vähennettiin kotihoidosta, omaishoidosta, alasajettiin joitakin hoitoyksiköitä, ympärivuorokautisesta hoivasta leikattiin. Ja tällä tavoiteltiin Kymsotessa muutaman 10 miljoonan säästöä, ja tässä se sitten lukee, mikä oli lopputulos. Säästöä ei tullut, vaan yhä enemmän isompia menoja. Tämä on hyvä osoitus siitä, että kun säästetään väärästä päästä, niin menot vaan lisääntyy. Ja toisaalta tässä huoneessa voi olla silleen hyvällä omalla tunnolla, että tässä huoneessa ymmärrettiin, että Kymsoten rahoitus pitää turvata, jotta se pystyy nämä välttämättömät palvelut hoitamaan. Mutta ikävä kyllä kokonaisuudessaan, kun kuntien kanssa sit sovittiin, niin Kymsotelle ei riittäviä resursseja tälle vuodelle turvattu, ja nyt nähdään, ne rahat tulee meidän maksettavaksi moninkertaisesti. Kiitos Joona. Ja nyt seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Virtanen. Sami, ole Kiitoksia hyvä. Arvoisa puheenjohtaja. Ihan lyhyesti ja aika lailla mutkia suoraksi vetää ennen kuin lukee tämän puolivuotiskatsauksen, niin mielestäni sieltä voi todeta sen lukiessaan, että meidän kaupungin oma toiminta ollaan saatu toteutumaan asetettujen tavoitteiden mukaisesti niin toiminnallisesti kuin myös taloudellisesti. Ja se on mielestäni erittäin hyvä tämän raportin kertoma. Toinen positiivinen asia on se, että meidän verotulot ovat selkeästi paremmat kuin mitä meillä on talousarviovaiheessa olemme ennustaneet, ja sekin on myönteinen kehitys. Pyydän kiinnittämään huomiota siihen, että kun tässä nyt on tämä ennuste lukema, joka esittää meille negatiivista tulosta, kuten valtuutettu Brufors nosti esiin, niin muistutan, että sen ei pitäisi olla tässä salissa mikään yllätys, koska me teimme lähtökohtaisesti viime vuonna talousarviossa jo valmiiksi alijäämäisen talousarvioehdotuksen tälle vuodelle. Mutta se, mihin kiinnitän teidän kaikkien huomiota, on se, että kun valmistaudutte talousarviokäsittelyyn, niin ei ehkä kannata katsoa tätä taulukkoa, vaan kannattaa katsoa sitä taulukkoa, mikä on siellä talousarviokirjassa, koska nämä luvut on jo kesäkuun jäljiltä muuttuneet
niin paljon. Valtuutettu Mielosen puheenvuoro, niin semmoinen huomio, että aivan kuten Mielonen sanoi, niin Kotkan kaupunki varasi kyllä hyvällä otteella meidän Kymsotelta ostamiin palveluihin varauksia, rahaa, mutta se todellinen ongelma, mikä tällä hetkellä siellä Kymsoten syntyvien alijäämien osalta on se, että Kymsotehan ei tällä hetkellä kuntia pysty laskuttamaan edes sen vertaa kuin mitä me olemme varanneet rahaa. Eli he eivät saa siellä koronasta, henkilöstöpulasta tai muista syistä johtuen niin suoritteita tarpeeksi aikaiseksi. Ja se on yksi selittävä tekijä näille meidän luvuille, mitä tässä on, mutta ennen kaikkea sille Kymsoten tämän vuoden alijäämälle. Kiitos Sami. Ja vielä yksi puheenvuoropyyntö ja se on valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kuvaa siitä, missä kaupungissa ja konsernissa mennään ja kiitos siitä kaikille, jotka ovat sitä laatimassa olleet. Strategisia tavoitteita siellä on arvioitu niiltä osin, mitä ei sitten loppuvuodesta arvioida ja muutenkin niin tietoa tulee paljon ja hyvää tietoa, myöskin talousarviovalmistelun pohjaksi. Itse olen iloinen siitä, että tämä osavuosikatsauksen alijäämä näyttäisi nyt siltä, että ei ole ihan niin suurta alijäämää tulossa. Se on vähän kuin jännitysnäytelmä aina kun lukee tätä, että mitä on tuloja mistäkin ja mitkä menot ovat lisääntyneet. Ja myös sitä, kun viime vuonna arvioimme talousarviota, niin tiedettiin, että epävarmuustekijöitä on paljon. Ehkä tämä on nyt kuitenkin myönteisempi näin kuin se, mitä silloin ajattelimme. Ja nyt täytyy toivoa, että tämä linja sitten pitää, vaikka tiedetään, että energiakriisi muun muassa voi aiheuttaa monenlaisia kuluja vielä meille. Kiitos Tiina. Ja puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa. Hyvin tiedämme, on tuo Ukrainan sota koetellut ja tulee koettelemaan myös Kymenlaaksoa ja tätä rakasta kotikaupunkiamme Kotkaa. Ehkä emme tiedä millä yllättävin tavoin. Ja uskon kuitenkin, että me selviämme myös tulevien vuosien haasteista. Tuosta kesäkuussa julkaisusta talousarviokatsauksesta Verohallinnon julkaisemien ennakkotilastojen perusteella meidän verotilityksiin kohdistuisi loppuvuoden osalta negatiivinen oikaisuerä, kun se viime vuonna oli positiivinen. Ja edellä mainitusta syystä siis Kotkan verotulojen ei ennusteta kertovan verokehikon arviota vastaavasti. Ja ihan hyvä, että on tehty varovaisempi kertymäennuste. Ja myös sitten kesäkuun ennusteessa vuoden 2022 valtionosuuksien ennakoidaan päätyvän 132 miljoonaa euroon, mikä on 1 miljoonaa euroa talousarviota enemmän. Kotkan hiljattain pidetyssä talousarvioseminaarissa talousjohtajamme Piatu Mänttäri sanoi erittäin selvästi ja painokkaasti, että Kotkan kaupunki on huolestuttavan ylivelkainen. Nyt kun pian loppusyksystä sitten päätämme Kotkan ensi vuoden talousarviosta, on entistä tärkeämpää miettiä tarkkaan muutaman lähivuoden investointikohteet. Mielestäni Kotkan uusi uimahalli tulisi säilyttää lähivuosien investointisuunnitelmassa. Kiitos. Kiitos Mikko. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pekkola. Petri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, tuossa liitteen sivulla 9 puhutaan työhyvinvointikyselystä. Koko henkilökunnan tämän syksyn aikana olisi tarkoitus tehdä. Nyt syksy on jo aika pitkällä, kysyisin vaan, että onko se, missä mallissa se menee. Että henkilöstö on tosi tärkeä voimavara ja erittäin hyvä, että tämmöisiä kyselyitä tehdään ja toivotaan, että mekin saadaan se lopputulos sitten tietoon. Kiitos. Kiitos Petri. Petrin kysymykseen voisi melkein vastauksena antaa, että tänään henkilöstöjohtaja on pyytänyt saada tulla esittelemään asioita vielä tiedonantoon, niin katsotaan tuleeko marraskuulle vai
joulukuulle, mutta siitä sitten tulee tietoa, kun saadaan päätös tehtyä. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Päätösesitys on sivulla 9, jossa valtuusto merkitsee seurantaraportin 30.6.2022 liitteinen tiedoksi. Asia päätetty. Siirrytään pykälään 134. Kotka-Pax-hankkeessa toteutetun matkustajaterminaalin lunastaminen. Päätösesitys on sivulla 167, ja siellä ehdotuksena on, että kaupunginvaltuusto päättää, että kaupunki, kirjoitusvirhe täällä lukee kapunki, mutta kaupunki korvaa satamayhtiöille Kotka-Pax-hankkeessa toteutetut satama-alueen ulkopuoliset liikennejärjestelyt hintaan 15 815 euroa 39 senttiä, arvonlisäveroton hinta, ja lunastaa Kotka-Pax-hankkeessa toteutetun matkustajaterminaalin yhteistyösopimuksen ja oheisen kauppakirjaluonnoksen mukaisesti Hamina-Kotka Satama Oyltä alustavaan hintaan 1 433 840 euroa 82 senttiä, tämäkin arvonlisäveroton hinta. Kauppahinta maksetaan 2 vaiheessa siten, että ensimmäisen maksuerän yhteydessä siirtyy terminaalin hallinta ja toisen maksuerän yhteydessä terminaalin omistus. Ensimmäinen maksuerä toteutetaan vuoden 2022 investointivarauksesta 1,35 miljoonaa euroa ja toista maksuerää varten varataan 0,2 miljoonan euron summa vuoden 2023 investointivarauksiin. Terminaalin lunastushinta voi tarkentua hankkeen rahoittajan tukipäätöksen myötä. Kaupunkisuunnittelujohtaja valtuutetaan korjaamaan kauppakirjaan tarkentuneet summat talousarviovarauksen puitteissa ja tekemään kauppakirjaan tarvittaessa teknisluonteisia tarkennuksia. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja ja äsken lukemani ehdotus tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 135, konserniohjeen päivitys. Ehdotus on sivulla 179, että valtuusto hyväksyy liitteenä olevan konserniohjeen ja sen liitteen hyvä hallinto- ja johtamistapa Kotkaan. Avaan keskustelun. Puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa herra puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensin pahoittelut, että kun nyt olemme ryhmän kanssa aivan pienenpientä lisäystä haluamassa tähän liitteen olevaan konserniohjeeseen, niin tiedotin tästä muita valtuutettuja 6 tänään, että ei tule tavaksi, mutta se menee nyt mun piikkiin, mutta ajattelin, että tämä olisi kuitenkin niin kuin pienuudessaan sellainen lisäys, että sen ehkä pystyisimme tässä salissa jumppaamaan. Eli siis lisäys koskee liitteenä olevan konserniohjeen sivua 17, jossa puhutaan Kotka-konsernin tiedottamisesta ja viestinnästä. Ja nyt tässä viime aikoina on ollut ehkä tytäryhtiöiden osalta huolestuttavaa tuolla Itärannassa nämä jätevesien ylivuodot, ja tästä tiedottamisesta on puhuttu ja tai sen puutteesta niin laajasti mediassakin. Ja ihan niin kuin tätä tiedottamista turvatakseen ja terävöittääkseen meidän ohjeistusta, niin haluaisimme tämän lisäyksen tehdä. Ja kysymyksessä ei ole mikään uusi lause, vaan sitten konserniohjeeseen liittyy tavallaan toisena dokumenttina myös Kotkan omistajapoliittiset linjaukset, joissa kyseinen lause, jonka olemme lisäämässä, niin on. Eli tässä nykyisessä luonnoksessa sanotaan, että tytäryhteisön viestinnän kokonaisuudessa on tuettava Kotka-konsernin asettamia tavoitteita, ja nähdäkseni nämä omistajapoliittiset linjaukset määrittelevät myös niitä tavoitteita, mitä tämän viestinnän osalta on. Ja tämän vuoksi niin tässä sivulla 17 alaotsikon 16 Kotka-konsernin tiedottaminen ja viestintä alla 3. kappale alkaa virkkeellä, siteeraan: tytäryhteisön on myös oma-aloitteisesti tiedotettava toiminnastaan ja taloudestaan asiakkaille, kuntalaisille ja sidosryhmille, sitaatti päättyy. Ja tämän jatkeeksi esittäisimme, että jatketaan lausetta sanoilla toteuttaen hyvää ja vastuullista viestintää julkisuuslain hengessä, piste. Ja lähetin äsken kansliapäällikölle tämän kirjallisena.
Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kannatan valtuutettu Hyyryläisen tekemää esitystä. Konserniohjaajan on paikka, jossa nyt tämä valtuusto pystyy linjaamaan muun muassa viestinnän sisältöihin. Ja nyt tässä ohjeessa ei emo käytä ohjausta juuri millään lailla. Että täällä kun siterataan viestintää tai viitataan viestintään liittyen, niin siellä puhutaan riittävästä avoimuudesta ja oma-aloitteisesta viestinnästä. Eli heitetään käytännössä pallo sinne tyttärien suuntaan ja luotetaan heidän omaa harkintaan. Itse ainakin uskon sellaiseen periaatteeseen, että sinne mihin kuntalaisen veroeuro koskettaa, niin siellä tulisi myös noudattaa jonkinasteista avoimuutta. Se on veronmaksajien näkökulmasta heidän oikeus. Ja nyt joku voi tietysti kysyä, että miksi tällainen lisäys. Kyse on mun mielestä periaatteesta, eli julkisuuslaissa kaikki on käytännössä julkista, ellei toisin säädetä. Osakeyhtiölaissa taas toisinpäin. Julkisuuslakihan ei tarkoita sitä, että kaikki liikesalaisuudet ja kaikki mahdolliset operatiiviset yksityiskohdat olisi kaikkien saatavilla. Ei missään nimessä, vaan päinvastoin. Itse asiassa julkisuuslaissa on määritelty hyvin tarkkaan, että mikä asia on julkista ja mikä ei. Ja nimenomaan, että mitkä on salassa pidettäviä. Mun mielestä meidän pitää nähdä niin, että modernissa johtamisessa avoimuus ei ole uhka järkevälle toiminnalle, vaan päinvastoin se on voimavara. Ja ottaen huomioon, että tämä meidän lisäys, jossa puhutaan julkisuuslain hengestä, on jo meidän omistajaohjauspoliittinen linjaus ja on myöskin kuitenkin aikoinaan kompromissiksi muodostettu tällä, kun puhutaan hengestä, niin mun mielestä tässä ei pitäisi olla kellään mitään motkottamista, miksi tätä ei voisi hyväksyä. Kiitos. Kiitos Joona. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Montonen. Tiina, No ole niin, hyvä. arvoisa puheenjohtaja, jos voisimme pitää pienen neuvottelutauon, kun tämä tieto tuli esityksestä niin myöhään. Kuinka kauan luulet, että Tiina riittää? 5 minuuttia, kiitos. Pidetään 5 minuutin tauko. Ei tarvi lisäystä, koska laki kai muuttuu vielä jossain vaiheessa.
TikTokista. Siis mulle sanottiin, että oot se maistanut näitä TikTok-hedelmiä. Joo. Ne on jotain siis minikiireitä tai jotain tällaisia. Ihan niin. No sitä mie en tiedä. Miksi se on? Just niin. Mä kysyn, onks ne ihan niin, kai ne on ihan ei, mutta ne on jotain varmaan sit tällaisia TikTok-tippejä, koska siis mulle sanottiin, että on näitä TikTok-tippejä. Joo. Mut otamme selvitykseen asian. Kyllä. Miekin maistoin yhden ja se oli tosi hyvä. Siis sellainen niinku minikiivikko. Mistähän me olen jäänyt paitsi? No ja nyt ne on loppu, niin nyt ei saa edes. Minä kysyn, että jos on mahdollista, että seuraavaksikin on niitä, niin sitten se voit maistaa. Siis ne oli niinku viinirypäleen kokoisia kiivejä. Tai ainakin ihan kiivin näköisiä makuisia. Jos on kotimaisen kiiviä, että niin kasva isompi. Ne lyhkäisen kasvukauden kiivit. Pitäisikö tirisyttää tuota kelloa? Bring, bring. Tirisyttää, että se pysyy ääsissä. Se on niin huvittava. Pysyy soimissa, kun sit niin harvoin käyttää. Monet me aloitettiin tauko. No niin, neuvottelutauko on pidetty. Haluaako Tiina jatkaa puheenvuoroa? Ole hyvä, Tiina. Kyllä, kiitoksia. Meidän ryhmämme on kyllä tämän lisäysesityksen kannalla. Antti otti tuossa kyllä itselleen syyn siitä, että tämä tuli näin myöhään, kun ollaan yhdessä sovittu ryhmyreidenkin palavereissa, että yritetään tuoda näitä asioita jo niin, että ryhmä tehtiin niistä keskustella, että sen takiakin neuvottelutauko, että demokratia toteutuu. Mutta koska lupaus on lupaus ja Antin sanaan uskon, niin ei varmaan tule enää näin viime tingassa näitä. Kiitos. Voimmehan me tässä yhdessä sopia, että näitä ei oteta käsittelyyn, jos tulee viime tingassa. Mutta seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Antti Hyyryläiselle tosiaan ihan samat terveiset, että kiitos kun otit syyn niskoillesi ja toivomme ehkä mieluummin päivää aikaisemmin tällaiset. Kiitos. Ei muita puheenvuoropyyntöjä. Kysyn valtuustolta, onko valtuusto yksimielinen tässä muutosesityksessä? Ei ole. Silloin suoritamme äänestyksen. Eli ne, jotka ovat tuon pohjaesityksen kannalla, äänestävät jaa. Ja ne, jotka ovat muutosesityksen kannalla, eli Antti Hyyryläisen muutosesityksen kannalla, Joona Mielosen kannattamana, äänestävät ei. Mikäs nyt oli jaa ja ei? Joo. Tässä äänestysnapis. Äänestysnapis. Kumpis tässä äänestysnapis? Mitä? Mikäs se on?
Ei vai, 2 vai 1? Ja. Toi. Eikö sulla ollut sitä? Meni ihan säkään. Täytyy se ohjeistaa. Ääniä on annettu 51 kappaletta. Kyllä tai jaa ääniä 20, ei ääniä 27 ja tyhjää on äänestänyt 4 valtuutettua, joten pohjaesitys tulee valtuuston päätökseksi. Ja luenkin sen nyt kokonaisuudessaan, koska tässä... Anteeksi, ei. Eli muutosesitys. Hei. Hyvä yritys. Aina silloin tällöin koulun liikuntatunnilla loikkasin, mutta tässä minun näytöllä näkyy niin, että oikealla puolella on nuo ei ja vasemmalla kyllä. Eli mun täytyy tämä näyttö jotenkin vielä sisäistää. Ja äänestin siis itse näköjään ei. Hyvä niin. Muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Luen täältä nyt sen lopullisen valtuuston ehdotuksen, joka tässä esityslistassa oli aika puutteellinen ainakin printatussa. Ja ehdotus on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että valtuusto hyväksyy liitteenä olevan konserniohjeen ja sen liitteen hyvä hallinto ja johtamistapa Kotkan kaupungin tytäryhteisössä suosituksen. Ja sen lisäksi tekstilisäys sivulle 18, itse asiassa 17 taitaa olla tässä ainakin paperisessa. Lauseen tytäryhteisön on oma-aloitteisesti tiedotettava toiminnastaan ja taloudestaan asiakkaille, kuntalaisille ja sidosryhmille. Lauseen jälkeen lisätään lause. Lisäksi tytär- ja osakkuusyhteisöt viestivät avoimesti toiminnastaan kuntalaisille toteuttaen hyvää ja vastuullista viestintää julkisuuslain hengessä. Ja ovatko puheenvuoropyynnöt Hodjo ja Heikkilä voimissaan vai? Eli lisätään tähän listaan Olli Kekkonen, Joona Mielonen alkuillan, että ei ole mitään sanottavaa. Mutta ilmeisesti valtuutettu Hyyryläinen on pyytänyt puheenvuoroa. Antti, ole hyvä. Niin, kiitos puheenjohtaja. Siis luit nyt sillä tavalla sen, että mun esitys oli se, että sen lauseen tytäryhteisöjen on myös omalaitoisesti tiedotettava toiminnastaan ja taloudestaan asiakkaille, kuntalaisille ja sidosryhmille, niin tähän lisätään ainoastaan seuraavat sanat: toteuttaen hyvää ja vastuullista viestintää julkisuuslain hengessä. Ja tämä äsken kyllä lähetin kansliapäälliköllekin. Että ollaanko me nyt äänestetty oikeasta asiasta? Ymmärsin kyllä nyt, kun sen selitit, mutta mulla on tämä sun sähköposti mun nenäneessä, jonka lähetit 17.55, niin luin sen siitä. Anteeksi, 17.44. Mutta tuo lisäyksellä valtuuston päätös tulee nyt voimaan. Ja seuraava pykälä 136, kaupunginhallituksen selvitys vuoden 2021 arviointikertomuksen havaintojen johdosta. Päätösesitys on sivulla 233 ja kuuluu näin. Valtuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen antaman yllä olevan selvityksen vuoden 2021 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen käsittelystä ja toimeenpanosta Kotkan kaupungin hallinnossa. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Van der Steen. Ilari, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, muut läsnäolijat on siellä vielä paikalla. Kotkan kaupungin tarkastuslautakunnan puolesta, joka kysymykset on laatinut, kiitän pääosin hyvistä vastauksista. Tarkastuslautakunta ottaa tarkemmin kantaa annettuihin vastauksiin viimeistään vuoden 2022 arviointikertomuksessa. Joihinkin asiakohtiin joudumme varmasti palaamaan uudestaan alati muuttuvassa turvallisuus- ja päätöksentekotilanteessa. Tarkastuslautakunta on suoraan kaupunginvaltuuston alainen elin, joten kuulen mielelläni muiden valtuutettujen mietteitä kaupunginhallituksen antamiin vastauksiin. Kiitos. Kiitos Ilari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Järvikangas. Noora, ole hyvä. Joo, kiitos Kuuluuko minun ääni? Kuuluu. Okei, sori jännittää. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ja yhdyn Tarlan varapuheenjohtajana näihin Ilarin kommentteihin ja haluan myös kiittää vastausten valmistelijoita selkeistä ja ytimekkäistä vastauksista.
Mä haluan kuitenkin valtuutettuna ilmaista huoleni vastaukseen varhaiskasvatuspaikkojen riittävyydestä. Kyse on monesta asiasta, muun muassa lasten oikeudesta varhaiskasvatukseen, pienten lasten vanhempien mahdollisuudesta mennä töihin sekä kaupungin veto- ja pitovoimatekijöistä lapsiperheiden näkökulmasta. Lapsiperheiden asuinpaikan valitsemisessa kovin olennaista on kaupungin tarjoamat laadukkaat ja riittävät palvelut, joista varhaiskasvatus on yksi isoimmista kokonaisuuksista. Ja on todella huolestuttavaa, että käytännössä kaikki varhaiskasvatuspaikat Kotkassa on täynnä ja kaupunki ei tällä hetkellä pysty takaamaan riittävää määrää varhaiskasvatuspaikkoja. Viime maanantaina talousarvioseminaarissa minä esitin kysymyksen, että millä keinoilla kaupunki voisi houkutella yksityisiä varhaiskasvatuspalvelujen tarjoajia kaupunkiin, ja vastaukseksi mä sain, että halukkuutta ei ole, ja toki vielä sen kyllä näen, mutta en saanut vastausta siihen, että millä keinoin kaupunki voisi sitä halukkuutta edistää. Kotkassa täytyy jokaisella lapsella olla mahdollisuus varhaiskasvatukseen ja pienten lasten vanhemmilla mahdollisuus mennä töihin. Kiitos. Kiitos Noora. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Nikkinen. Mika, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Minulla on ihan samoja asioita haluan nostaa esille kuin Noorakin tuossa aikaisemmassa puheessa, ja just tuon kohdan 10, että miten kaupunki varmistaa riittävän määrän varhaiskasvatuspaikkoja. Itsekin toin viime siinä talousarvioseminaarissa tämän huolen esille, kun kaupungin nämä varhaiskasvatuspaikat on lähes tai käytännössä 100% täynnä, ja täällähän on oli vastattukin, että varhaiskasvatuspaikkojen riittävyyttä ei varhaiskasvatuksen tilojen osalta enää voida taata, jos nyt jo täydellä käytöllä olevista tiloista joudutaan luopumaan, niin tämän asian toisin just esille, että mietitään tätä investointilistaa, tätä 5-vuotista, että otetaan kaikki huomioon tämä yhteinen huoli, ja tietysti tämä henkilökunnan saatavuuskin myös ja osaaminen ja heidän hyvinvointi otetaan huomioon. Ei muuta. Kiitos. Kiitos Mika. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Kaupunginhallituksen puheenjohtajana niin kiitän valtuutettuja Järvikangas ja Nikkinen tämän asian esiin nostamisesta. Tämä on tosi tärkeä asia ja meidän varhaiskasvatuksen johto on kyllä pyrkinyt ja on halukas reagoimaan tähän asiaan. Että nyt meidän päättäjien pitää kantaa meidän oma vastuu, että kun näitä päiväkotihankkeita pyörii tuolla valmistelussa, niin me emme lautakunnissa, kaupunginhallituksessa tai valtuustossa sit rupea lyömään kapuloita rattaisiin. Että meidän pitää oikeasti uskoa, että se tarve on todellinen. Kiitos Sami. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen antaman yllä olevan selvityksen vuoden 2021 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen käsittelystä ja toimeenpanosta Kotkan kaupunginhallituksessa. Siirrytään pykälään 137, Kaakkois-Suomen liikenneturvallisuussuunnitelma 2022-2030. Päätösesitys sivulla 236. Valtuusto merkitsee tiedoksi Kaakkois-Suomen liikenneturvallisuussuunnitelman, avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Vandersteen. Ilari, ole Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat. Käsiteltävänä on siis Kaakkois-Suomen liikenneturvallisuussuunnitelma 2022-2030. Suunnitelma on erittäin hyvin laadittu, kiitos siitä asianosaisille. Suunnitelma on laadittu 8 vuodelle. Pitkän aikavälin suunnittelu on tarpeellista, mutta silloin pitää myös olla valmius muuttaa suunnitelmaa tarvittaessa nopeasti vaihtuvien tilanteiden mukaisesti. Suunnitelma on hyvin kattava, suunnitelman tavoitteet ovat hyviä ja nyt täytyykin varmistaa, että tavoitteiden toteuttamiseksi on myös tarvittavat resurssit. Teemoja ja tavoitteita on lueteltu paljon. Näiden osalta on tärkeää, että teemoja ja toimenpiteitä laitetaan tärkeysjärjestyksen tietojohtoisesti. Suoraan poliisilta tulleita lähiaikojen tärkeitä liikenneturvallisuusteemoja on suunnitelmassakin mainitut sähköiset kulkuvälineet, niihin liittyvä liikenneturvallisuus, huume- ja tavalliset rattijuopumukset sekä viritettyjen mopojen aiheuttamat vaara- ja häiriötilanteet ynnä muuta. No, Kaakkois-Suomi on kuitenkin iso alue. Jokaisella kaupungilla ja kunnalla on kuitenkin myös omat erityispiirteet koskien liikenneturvallisuutta.
Nämä oman kaupungin turvallisuuspainopisteet on hyvä selvittää yhteistyössä viranomaisten kesken ja kerätä omaksi dokumentikseen. Jätän kunnallisesta turvallisuustyöstä ja kaupungin omasta turvallisuussuunnitelmasta tänään valtuustoaloitteen. Kiitos. Kiitos Ilari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Lopperi. Jukka, ole hyvä. Siellä on henkilövahinkojen kehitys, siellä on taulukkoja, siellä on kuva. Puheenvuoroni voi olla hyvin triviaali, hyvin yksinkertainen, mutta siellä on symbolina risti. Risti ei, hyvät ystävät, ole mitenkään kuolemisen merkki, vaan se on kristityn merkki. Ja siellä liikenneonnettomuuksissa kuolee, uskallan sanoa, myös islaminuskoisia ateisteja, joten tuo merkki on kyllä harhaan johtava. Toivoisin, että tällaisissa asiakirjoissa tällaiset symbolit olisivat oikein. Pieni ja triviaali kommentti. Kiitos. Kiitos Jukka. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee tiedoksi Kaakkois-Suomen liikenneturvallisuussuunnitelman. Siirrytään pykälään 138, ehkäisevän päihdetyön uusi opas kunnille ja hyvinvointialueille. Päätösesitys sivulla 289, joka kuuluu, että valtuusto merkitsee tiedoksi THL:n oppaan ehkäisevästä päihdetyöstä. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, kuten tässä pykälässäkin jo todetaan, tämä tulee lain kautta toteutettavaksi kuntien ja hyvinvointialueiden tehtäviin vuoden 2023 alusta. Nostaisin tämän erityisesti sen takia, koska tämä yhdyspintatyö kunnan ja hyvinvointialueen kesken on äärimmäisen tarkoituksellista ja tärkeää, ja sen tarkoitus on siis edistää koko kymenlaaksolaista hyvinvointia ja terveyttä. Ja tähän yhdyspintatyöhön nyt on jo ruvettu kyllä tässä kuluneiden vuosien aikana kiinnittämään huomiota, mutta se ei nyt saa missään tapauksessa unohtua. Ja tämä tarkoittaa kyllä koko Kymenlaaksoa ja kaikkia kuntia, ja yritetään välttää sitä siiloutumista. Nostan myös esiin tämän osallisuuden edistämisen. Tänään on erittäin tärkeä päivä tuolla torilla. Se on asunnottomien yön tapahtuma, ja osallisuuden edistäminen myös tähän ehkäisevään päihdetyöhön sopii erittäin hyvin. Köyhyys, syrjäytyminen ja asumisen tukeminen on tämän päivän ihan ongelma-asioita. Sen lisäksi myös tämä energiainflaatio-ongelma, joka tulee vaikuttamaan kyllä monin verroin meidän kuntalaisten elämään. Niin tärkeä opas. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Heikkilä. Anne, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Meidän käsillä oleva ehkäisevän päihdetyön opas, jonka THL on laatinut, niin on erinomaisen hyvä. Ohjaa hyvin kaikkia toimijoita, jotka niin kuin tällä alueella toimivat, ja niin kuin tuossa oppaassa hyvin sanotaan, niin tämä ehkäisevä työ kuuluu kaikille, niin kouluihin, varhaiskasvatukseen kuin tuonne meidän ehkäisevän työn yksikköönkin. Täällä ohjeistetaan näin täällä oppaassa, että meidän pitää niin kuin tää alueellisesti katsoa, että mitkä on ne ryhmät ja ne kohteet, joihin meidän pitää näitä toimia niin kuin kohdistaa. Ja me tiedetään tässä salissa hyvin, että meidän ongelmat on tällä hetkellä lähinnä se, että meillä on nuorilla huumausaineiden ja huumaavien lääkkeiden käyttöä, joka on ongelmallinen, mutta sitten se toinen asia, mikä meidän pitäisi niinku tiedostaa, niin on se yli 60-vuotiaiden alkoholin käyttö. Ja tämä on asia, joka ei niinku tunnu edes meidän niinku ministeriössä menevän aina välttämättä niinku ihan perille, että jotenkin ne ikäihmiset unohdetaan täällä. Itse näkisin, että ehkäisevän päihdetyön työ vaatii jalkatyötä. Se vaatii ryhmien tapaamista, se vaatii sitä, että mennään sinne paikalle, missä niitä ihmisiä on. Ja esimerkiksi tässä yli 65-vuotiaissa niin näkisin, että tarvitaan niitä yhteydenottoja sinne erilaisiin eläkeläisryhmiin ja muihin, koska tiedon saanti on ihan äärimmäisen tärkeä tässä asiassa. Meidän ikäihmiset ei tiedä esimerkiksi, että miten alkoholi ja heidän käytössä olevat lääkkeet tai
tai se, että heillä on niitä perussairauksia, miten se alkoholin käyttö, ne pienetkin määrät alkoholia vaikuttaa heidän elimistössä. Sen takia me tuossa esittelytekstissä hyvin kuvattiin, että minkälaisissa ryhmissä tätä ehkäisevää päihdetyötä tehdään, ja siellä muun muassa oli nämä apteekit. Ja minä toivoisin nyt todellakin, että ne apteekit otetaan tähän työhön mukaan, koska heillä farmaseutteina on se paras mahdollinen tieto siitä, että millä tavalla esimerkiksi alkoholi ja meidän ikäihmisten käyttämät yleiset lääkkeet käyttäytyy elimistössä. Sitten toisen asian, minkä haluan nostaa esille, on se, että monissa kunnissa on käytetty tätä pakkatoimintamallia, joka on ihan äärimmäisen hyvä. Ja mä todellakin toivon, että nyt Kotka ottaa vihdoinkin tämän pakkamallin käyttöön. Meillä on ollut se jotakin, ehkä 10 vuotta sitten, niin joitakin pieniä elementtejä siitä, mutta että nyt tämä koko malli kannattaisi ehdottomasti ottaa käyttöön. Kiitos. Kiitos Anne. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Kurttila. Miia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ehkäisevä päihdetyö on kaikki ikäryhmiä koskettava kuntien lakisääteinen tehtävä, ja nyt sitten tässä tulevassa toimintaympäristön muutoksessa niin myöskin koskee hyvinvointialueita, ja siinä painottuu tämä yhdyspintatyö. Se on monialaista työtä, sitä tulee tehdä kunnan omassa organisaatiossa, mutta yhteistyössä myöskin sitten järjestöjen, yritysten, oppilaitosten kanssa, niin kuin tässä kollega valtuutettu Posti myös muistutteli äsken vieressä. Tässä on tullut hyviä huomioita, nostettu tästä esiin, ja Kotkassahan ehkäisevää päihdetyötä koordinoi päihde- ja mielenterveystyön koordinaattori, ja toimielimenä hyvinvointilautakunta vastaa tästä ehkäisevästä päihdetyöstä. Huomenna lautakunta saa katsauksen tästä meidän paikallisesta ehkäisevästä päihdetyöstä siitä, miten näitä asioita on käytäntöön Kotkassa viety, ja kannustankin kaikkia valtuutettuja lukemaan sitä. Siellä on paljon kuvattu siitä, mitä on jo tehty. Se, mitä itse jään vielä kaipaamaan, mikä on minusta hieno asia, että siinä lautakuntakäsittelyssä viimeisessä slaidissa on kysymys, että mitä pitää ottaa huomioon vuosina 2022-2023, eli meillä on aito mahdollisuus myöskin yhdessä vaikuttaa siihen, että mitkä on ne meidän painopistealueet ja ne käytännön toimet, joita tullaan tekemään. Haastavin asia varmasti, ehkäisevä työ on aina pitkäjänteistä ja vaikutukset, tulokset ei näy vuodessa eikä 2, mutta ajattelen, että semmoinen yhteinen asia, mitä meidän vielä pitää kehittää ja vahvistaa, on tulosten ja vaikutusten seuraaminen. Mitkä on sellaiset toimet, millä oikeasti saadaan aidosti vaikutuksia. Kiitos. Kiitos Miia. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Pounds. Mike, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tämä opas tähän ehkäisevään päihdetyöhön ja sen käyttöönotto on todella hyvä ja tärkeä. Ja etenkin niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, sen jalkauttaminen mahdollisimman nopeasti ja ikään kuin aggressiivisesti meidän nuorille on tosi tärkeää, koska mitä enemmän tuolla vähän kouluilla liikkuu, näiden huumausaineiden saamien nuorilla on äärimmäisen helppoa tällä hetkellä. Ja pienikin ryhmäpaine saa käyttämään ja kokeilemaan, ja sitä kautta muun muassa sähkötupakat ja muut tuntuu tosi helpolta nuorilla nykyään vaan käyttää, koska se on helposti saatavilla. Niin mitä aikaisemmin saadaan näille nuorille tätä viestiä ja sitä, että pystyy tekemään oikeita valintoja jo nuoresta lähtien, on äärimmäisen tärkeää. Eli se vaatii sitä jalkauttamista kouluihin, nuorisopaikkoihin, missä nuoret hengailevat, mahdollisimman nopeasti ja aggressiivisesti, ja se vaatii sitä jalkatyötä nimenomaan. Kiitos. Kiitos Mike. Ei enää pyydettyjä puheenvuoropyyntöjä, joten valtuusto merkitsee tiedoksi THL:n oppaan ehkäisevästä päihdetyöstä asia loppuun käsitelty. Seuraavaksi siirrytään pykälään 139. Eron myöntäminen hyvinvointilautakunnan sekä ympäristölautakunnan varajäsenen tehtävästä ja uusien varajäsenten valinta. Ehdotus on sivulla 394 ja on moniosainen, jossa valtuusto myöntää Roosa Savolaiselle eron hyvinvointilautakunnan varajäsenen tehtävästä sekä ympäristölautakunnan varajäsenen tehtävästä. Avaan tästä keskustelun. Ero myönnetään ja nimeää hyvinvointilautakuntaan Savolaisen tilalle uuden
Se meni vastaaja. Nimeää hyvinvointilautakuntaan Savolaisen tilalle uuden varajäsenen lautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja nimeää ympäristölautakuntaan Savolaisen tilalle uuden varajäsenen lautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan asiasta keskustelun. Ja valtuutettu Montonen, Tiina, ole hyvä. Kiitos. Esitän hyvinvointilautakunnan varajäseneksi nimettäväksi Elina Havukaisen ja varajäseneksi ympäristölautakuntaan Katri Paateron. Ehdokkaita riittävä määrä, joten valtuusto nimeää hyvinvointilautakunnan varajäseneksi Elina Havukaisen, meni oikein, ja ympäristölautakuntaan varajäseneksi Katri Paateron. Näin päätämme. Seuraavaksi eron myöntäminen kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan varajäsenyydestä sekä ympäristölautakunnan varajäsenyydestä ja uusien varajäsenten valinta. Ja taas vaiheittain edetään, eli valtuusto myöntää Petri Nakarille eron kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan varajäsenen tehtävästä sekä ympäristölautakunnan varajäsenen tehtävästä. Avaan keskustelun. Ilmeisesti tämä puheenvuoropyyntö ei tähän liity, vaan valtuusto hyväksyy ja myöntää tämän eron. Sekä nimeää kasvatuksen ja koulutuksen lautakuntaan Nakarin tilalle uuden varajäsenen lautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi ja nimeää ympäristölautakuntaan Nakarin tilalle uuden varajäsenen lautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Hodju, Jussi, ole Arvoisa hyvä. puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä esittää varajäseneksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakuntaan Anssi Karhu ja ympäristölautakuntaan Antti Veikko Labbas. Ehdokkaita riittävä määrä. Mutta seuraava puheenvuoropyyntö on kuitenkin valtuutettu Kekkonen. Olli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Nyt pidän jännityksessä. En esitä sinne ketään, mutta pyydän, että tuohon pöytäkirjaan kuitenkin laitetaan, että täällä ei ole hyvinvointilautakunnan kokoonpano, vaan oikean lautakunnan kokoonpano. Täällä on kirjoitusvirhe täällä esittelytekstissä. Kiitos. Missä on virhe? Missä oli virhe? Tämä oli tehty Ollia varten. Hyvä Olli, huomasit, niin saat tästä pisteet. Ehdokkaita siis riittävä määrä ja valtuusto nimeää kasvatuksen ja koulutuksen lautakuntaan Nakarin tilalle uuden varajäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi ja nimettiin siis Anssi Karhu. Sekä ympäristölautakuntaan Nakarin tilalle uusi varajäsen lautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi ja hän on Antti Veikko Lappas. Näin päätetään. Ja sitten siirrytään valtuustoaloitteiden käsittelyyn, eli 141 pykälä vastaus valtuustoaloitteeseen ystävyyskaupungin hakeminen Ukrainasta. Avaan keskustelun. Ja ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Toteaisin, että vastaus tyydyttää minua aloitteen tekijänä. Mutta toteaisin vaan, että ystävyyskaupunkitoiminta tällä hetkellä on ainakin tälle rivivaltuutetun näkökulmasta hyvin näkymätöntä. Meillä ei ole olemassa tietääkseni mitään hirveän selkeää ohjeistusta, kuinka prosessi uusien kaupungien osalta mahdollisesti etenisi, eikä ole olemassa minkäännäköisiä periaatteita, että minkälaisia ystävyyskaupunkisuhteita esimerkiksi ylläpidetään. Että omasta näkökulmasta tämä niin ystävyyskaupunkitoiminta on vähän niin kuin tällainen vanha jäänne, jota ei enää tänä päivänä pidetä arvossa, mutta kyllä minä sanon, että kansainvälistyvässä maailmassa niin se, että me pidetään yhteyksiä ympäri maailman samankaltaisiin kaupunkeihin, niin se on uskomaton voimavara, joka pitäisi pitää jatkossakin mielessä. Eli tällainen huomio. Kiitos Joona. Päätösehdotus on sivulla 398 ja kuuluu, että valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi.
Seuraava pykälä 142, vastaus valtuustoaloitteeseen kulttuuri- ja tapahtumapalveluiden uudelleen organisoinnista. Ja tässä on pyytänyt etukäteen puheenvuoropyynnön valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat ja kuulijat. Valtuustoaloitteeseen saadun vastauksen laatimiseen on osallistunut varsin kattava edustus paitsi kaupungimme kulttuuri- ja tapahtumatoiminnoista myös markkinoinnin ja talouden vastuualueilta. Aloitteen päämääriä on myös avattu valtuustoaloitteiden laatimis- ja käsittelyprosessin mukaisessa tapaamisessa. Edellisiin perustuen voisi vastauksen odottaa sisältävän asiakokonaisuuden kokonaisvaltaista ja ennakkoluulotonta tarkastelua. Näin ei kuitenkaan ole. Kulttuuri- ja tapahtumatoimintoja tarkastellaan toisistaan erillisinä toimintoina, eikä niiden yhteisvaikutuksia ole arvioitu. Lopputulos on olemassa olevan asioiden tilan puolustus ja perustelu. Herääkin kysymys, olisiko valmistelussa ollut mahdollista kuulla myös esimerkiksi tapahtumayhtiöiden hallituksen edustajia tai ulkopuolista arvioitsijaa. Kulttuuriyhtiöiden ja kaupungin ulkopuolisen tahon tekemänä vastaus saattaisi olla hyvinkin eri sisältöinen ja konkreettisemmin ratkaisuhakuinen. Sellainen, joka kestävästi kaupunkistrategiamme tukien loisi sekä uutta vetovoimaa että taloudellista liikkumatilaa hienon kulttuurikaupungimme imagon ylläpitämiseksi ja toimintaedellytysten vahvistamiseksi. Positiivisesti tulkittuna valtuustoaloitteilla halutaan kuitenkin kokea saavutetun myös tavoiteltuja päämääriä. Uskomme, että kulttuuri- ja tapahtumatoimijoissa ja toiminnoissa nähdään aikaisempaa selkeämmin toisiaan tukevia mahdollisuuksia. Tarve yhteistyön ennakkoluulottomaan lisäämiseen tiedostetaan ja sitä edistetään. Ja kulttuuri- ja tapahtumatoiminnan taloudelliset reunaehdot tunnistetaan aikaisempaa kokonaisvaltaisemmin. Kokoomus RKP-valtuustoryhmässä ei uskota, että palauttamalla valtuustoaloite uudelleen valmisteltavaksi voitaisiin tässä tilanteessa saavuttaa merkittävästi nyt saadusta poikkeavia vastauksia. Valtuustoryhmä harkitseekin esittää laadittavaksi ulkopuolisen toimijan tekemää selvitystä kaupungin kulttuuri- ja tapahtumapalveluiden ja niitä tuottavien tytäryhtiöiden uudelleenorganisoimisesta. Joka tapauksessa toivotaan, että asiaan liittyvä keskustelu jatkuu rakentavana. Kiitos. Kiitos Jouko. Valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Asia loppuun käsitelty. Listalta varsinaiset asiat pois lukien valtuustoaloitteet on nyt käsitelty ja siirrytään siis pykälään 143 valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Keivisi jo. Nyt se on päällä. Joo. Luen pikaisesti valtuustoaloitteeni pääkohdat siitä. Eli valtuustoaloite Hietasen autokentän hyödyntäminen uusiutuvan energian tuottamisessa. Venäjän aloittaman hyökkäyssota ja siitä seurannut energiakriisi on nostanut huoltovarmuuden sekä omavaraisuuden jälleen ajankohtaiseksi. Suomella on täysi työ päästä irti venäläisestä fossiilisesta energiasta ja myös ilmastokriisiin vastaaminen vaatii radikaaleja toimia ja päättäväisyyttä uusiutuvan energian lisäämisen osalta. Aurinkovoima on Suomessa vähän käytetty energiamuoto. Vuonna 2021 aurinkosähkön osuus vastasi vain 0,4% Suomen kokonaistuotannosta. Yleisestä harhakäsityksestä huolimatta Suomi on aurinkokapasiteetiltään Keski-Euroopan tasoa. Hamina-Kotka-kehittämisyhtiön selvityksen mukaan alueemme potentiaali aurinkosähkön osalta on 5% sisämaata parempi. Pertunmaalle on rakennettu rakenteilla Suomen suurin aurinkopaneelikenttä, jonka pinta-ala on 20 hehtaaria, tulee tuottamaan 13 000 megawattituntia sähköä vuodessa. Hietasen autokenttä on otollinen suuren aurinkopaneelikentän sijoituskohteeksi. Aurinkopaneelien sijoittaminen ei sido kaupunkikehitystä vuosikymmeneksi, vaan on helposti tarpeen tullut muutettavissa. Esitän, että Kotka ryhtyy toimiin selvittääkseen Hietasen autokentän hyödyntämisen uusiutuvan energian tuotantoalueena, erityisesti aurinkoenergian sekä tuulivoiman osalta. Kiitos. Kiitos Joona.
Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Eerola. Juho, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Jätän nyt Kotkan perussuomalaisten nimissä valtuustoaloitteen tällaisen synteettisen tekojääradan rakentamisesta. Eli kun Kotkan kaupunki on nyt kaavaillut sinne Arto Tolsa-areenan yhteyteen tekojäärataa, jossa on sitten tarkoituksena rakentaa sellainen iso tekojäärata kaikkine jäädytysputkistoineen ja muine tykötarpeineen, niin tälle korvaavana ideana esitetään tällaista synteettistä jäätä, koska tämä perinteinen tekojää niin nykyisillä energian kustannuksilla, vaikka tuo Joonankin aloite toteutuisi, niin on varsin hintava. Ja lisäksi tämä tekojääkenttä vaatii jatkuvaa ylläpitoa ja sitoo osaltaan henkilöresursseja. Tässä meidän aloitteessani pyydetään kaupunkia selvittämään mahdollisuus tällaiseen synteettiseen jääkentän tekemiseen, ja tämä synteettinen jää niin ei käytännössä vaadi juuri mitään alustustöitä tai alustatöitä tai sen kummempaa huoltoa, eikä siis edes jäädytystä, kun se on käytännössä muovia. Synteettisellä jäällä voi luistella vaikka ympäri vuoden kesähelteelläkin, ja lisäksi tämä synteettinen jää on kierrätysmateriaalia, joten se säästää luonnonvaroja ja tätä kautta tukee tätä Kotkan vihreää hinkua, tekojäätä paremmin. Eli esitetään siis, että Kotka selvittää tämän synteettisen jään käyttömahdollisuudet ja edelleen esitetään, että Kotka tilaisi koekäyttöön esimerkiksi vaikka kuukaudeksi tällaisen siirrettävän synteettisen jään sopivaksi katsomalleen paikalle, jotta saadaan sitten tällaisia ennakkokokemuksia käyttäjille ja voidaan edelleen vertailla tämän tekojään ja synteettisen jään erilaisia kustannuksia investointien ja hoitokulujen osalta. Kiitos. Kiitos Juho. Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Van der Steen. Ilari, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Jätän valtuustoaloitteen turvallisuussuunnitelman laatimisesta Kotkan kaupungille ja perustelut. Isona kaupunkina Kotkalta puuttuu oma arjen turvallisuussuunnitelma-asiakirja. Edellinen turvallisuussuunnitelma oli Etelä-Kymenlaakson turvallisuussuunnitelma. Tämä suunnitelma koski vuosia 2013-2016. Se oli yhteinen 4 muun kunnan kanssa. Kotkan kaupunkia koskevat arjen turvallisuuteen liittyvät suunnitelmat ovat usein valtakunnallisia, maakunnallisia tai tulevaisuus- hyvinvointialueen laajuisia. Esimerkkinä Kotkan kaupunginvaltuusto tänään käsitelty Kaakkois-Suomen liikenneturvallisuussuunnitelma. Kaupungilla on kuitenkin omia paikallisia erityispiirteitä ja haasteita, jotka pitäisi ottaa suunnitelmissa huomioon. Tämän takia Kotkan kokoisella kaupungilla tulisi olla oma turvallisuussuunnitelma. Kuntien turvallisuustyön keskeinen työkalu on paikallinen turvallisuussuunnitelma. Turvallisuussuunnitelmaan kootaan oleellisimmat turvallisuuteen liittyvät hankkeet ja ohjelmat, joita pyritään viemään eteenpäin seuraavien vuosien aikana. Turvallisuussuunnitelmat uusitaan yleensä valtuustokauden alussa. Paikallisen turvallisuussuunnitelman tavoitteena on ennaltaehkäistä ja torjua onnettomuuksia, tapaturmia, rikoksia ja häiriöitä ja parantaa ihmisten turvallisuuden tunnetta. Tavoitteiden määrittelyssä hyödynnetään yleensä sisäinen turvallisuusohjelma ja yhteiskunnan turvallisuusstrategia. Tärkeintä kuitenkin on, että turvallisuussuunnittelu vastaa kunnan omiin turvallisuustyön tarpeisiin. Sitten lopuksi kansalaiset ovat keskeinen osa turvallisuusyhteistyötä. Kotkan kaupungin oma turvallisuussuunnitelma lisäsi kansalaisten osallistamista. Ammattimainen turvallisuussuunnittelu voi lisätä kaupungin veto- ja pitovoimaa sekä vahvistaa kaupunkibrändiä. Turvallisuussuunnitelma auttaisi myös kansalaisia ymmärtämään turvallisuudesta vastaavien eri vastuualueet. Ja aivan lopuksi, Kotkan kaupunki kerää turvallisuusdataa yhdessä muiden viranomaisten kanssa. Turvallisuustyötä tehdään, mutta yhtenäistä selkokielistä helposti löydettävää dokumenttia, johon keskeiset arjen turvallisuustekijät ovat koottu, ei ole ainakaan turvallisuussuunnitelman nimellä. Monilla suurilla ja keskisuurilla kaupungilla KO-dokumentti on laadittu, se on helposti löydettävissä julkisista lähteistä. Turvallisuussuunnitelma tulisi löytyä Kotkan kaupungin internetsivulta. Kiitos. Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Herranen. Henri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kuten kaikki tiedätte, niin Kotkan kaupunki on sitoutunut edistämään julkisen liikenteen kehittämistä. Ja tällä hetkellä en koe millään tasolla, että nykyiset bussipysäkit muun muassa olisi sillä kuntonsa kautta yleisen
katetun bussipysäkin tasolla. Eli tuolla joutuu julkista liikennettä käyttävät ihmiset joutuu vesi- ja lumisateessa olemaan. Ja sen lisäksi muutamat bussipysäkit, mitä olen havainnut, niin on turvattomia pimeällä. Eli niitä ei millään tavalla välttämättä muut autoilijat tai bussikuskit havaitse, että siellä joku seisoo tien varressa. Tarkemmin tästä asiasta valtuustoaloitteessani. Kiitos. Kiitos Henri, ja aloitteesi lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Nyt asiat listalta on käsitelty. Kiitän osanotosta. Valtuuston kokous päättyy.